Tämä kappale Helsingin kesä tuo sinulle mieleen. Se tuo koko stadi, niin kuin kuuluu asia. Niin. Et se on sinulle myöskin tällainen Helsingin kesään liittyvä. Annan, siinä on kaikki. Tähän on. Sehän on kaikki just torit ja muut tässä, kun käytiin noin snadina kunnina, niin kuin sanotaan. Ja vielä... ja vielä mulinakin tietysti. Niin. Ja olet vielä stadilainen sydämestäsi. Oon. Eihän muuta kaupunki olekaan. Vieläkö keikkailet säännöllisesti? Kyllä. Mä olen nää, siis viikon loput aina. Ympäri maata? Niin. Mä olen tää Turun Liepeellä ympäristö. Nytkin on justi tää Lappi TL on nyt lauantaina. Ja sitten niillä on omat tanssilava alkaa. Karhu alkaa nyt. Että... Ja yleisöä riittää? No kyllä, niitä on vielä ollut aika kivasti. Montako vuotta olet muuten ehtinyt laulaa oikein ammatiksi? No kyllä se yli 40 vuotta jo. Ammatiksi. Niin ammatiksi se, miten kauan? No se on 40 vuotta, kato. Esat levyt kun summetti. Niin. Eikö se lasketa siitä oikeastaan? Kyllä, kyllä. Oletko missään vaiheessa muuten katunut sitä, että ryhdyit aikanaan laulajaksi? Ei, laulajaksi mun piti tullakin. Omasta mielestä ainakin. Ja äidin tietysti. Olet syntyperäinen stadilainen. Mikä on taustasi? No, mä olen syntynyt Kalliossa. Ja noin, siellä kävi skoleja sitten, niin kuin sanotaan. Ja... Sitten tuli nämä, sitten meni töihin. Mä olin Fordilla töissä tässä amerikkalaisessa firmassa. Ja... Sitten oli kinopala, siis vahtimestarina iltasi vielä ekstraa. Ja... Sitten mä otin laulutuntia vielä siinä välissä. Ja siinä se nuoruus meni oikein. Sitten tuli nämä pienet taistelut. Siinä meni 6 vuotta sitten. Sinä et ehtinyt aloittaa varsinaisesti ammattia ennen sotia? Ei. Kärjentopi kuuli, kun mä lauloin. Laulunsa oli kai asemies illassa, kun oli. Ja sitten mä olin Marttisen Taneen kanssa kyllä. Lauleskelin aikaisemmin siinä. Mutta sitten tuli nämä pienet sodat siihen väliin ja sehän pisti kaikki. Olet ilmeisesti laulanut aivan pienestä pitäen. Kyllä. Laulaminen on tullut luonnosta. On se kyllä, se on tullut ihan noin synnyneen. Niin, sota keskeytti siis sinunkin urasi aika pahasti ja sitten... Joo. Mä olin vapaa-oppilaana, mä lauloin Olavi Nybergillä ja sitä noin, olin mä Heikki Teittisen luonakin kävin. Sitten tuli nämä pienet taistelut tässä. Mutta ensimmäisen levysi teet kuitenkin siinä sodan aikana, tai koliko se välirauhan joo, aikana? Se oli sota kyllä silloin vielä, mä sain lomaa ja tänään lauloin sitten tämä Punertaa marjat pihlaja. Ja Syyspihlaan allahan se nimi. Muistatko vielä, miten tämä levytys tehtiin? Joo, kyllä. Se oli tuolla Töölössä, siinä... Mikä katu se nyt sinne mäen päällä on? Se, onko se yhteiskoulu? Niin. Ja siellä, heidän jumppasalissa tänään. Siinä on jo muista kyllä kivasti. Se oli tasattu se oimistelusali kahteen. Se oli Viktor Ekin pressu oli. Lattialla ja orkesterilla yhdellä puolella ja sitten tuli seinä. Nämä saksalaiset insinöörit. No kiva, ne löi käsiä yhteen vaan ja otti sitä akustiikkaa. Ja se oli, siirsi sitä seinää sitten siinä. Ja sitten, olen mä kertonut aikaisemminkin, sitten tämä Palma, niin Helge soitti viulua selän takana. Ja mä kun olin amatööri vielä toinen tavallaan, niin mä... Ja se oli, mä tunsin sen, kun se asui Kalliossa. Ja että noin, mä sanoin silleen, että sä voi auttaa mua kuulla tuossa, että kaiken sisääntulot ja muut, että ne tulee Jemtilleen. Että siinä kun piti laulaa, kato Jemtilleen sisälle kaikki, ja jos laulo vääriä sanoja tai jotain muuta, niin ne joutui, että noin, se kesti kai 1,5 tuntia ennen kuin se lämmitettiin se vaha ja hiottiin pois se entinen pinta ja se olisi tullut kauhean kalliiksi noin levyttäjille. Et se oli niin kuin laakia vainaa pohjalta? Niin. Se on hyvä opetus, kyllä.
No menikö tämä purkkiin ensimmäisellä kerralla muuten tämä? Ei se ensimmäisen kerran mennyt, kyllä varmaankaan, että noin kyllä siinä oli ne harjoitukset ensin, mutta sitten kun otettiin sisälle, niin sitten se meni kyllä, se strokalla pisti selkää aina vai? Hienosti. Se muistaa aina, että muisti, sehän on, ei enää nyt ole. Kun mä olin ensimmäisen sitten vanhempana tanoin, hänen keikoillaan, niin se kysyi, että tarvitaanko strokaa? No, no ei sun enää tarvii, että kyllä nyt jo muistuu mieleen. Ja tästä alkoi sitten sinun urasi, jonka aikana olet tehnyt aika lailla näitä levyjä, niitä on satoja varmasti. On niitä, 600-700. Mikä näistä on jäänyt erityisesti sinun mielesi? Onko jotain kappaletta? No tämä Punatamman, tämä Syyspilan alla nyt on tietysti jäänyt jäi muistia. Ja Keinun morsian, ja sittenhän meillä on ne hiljaisuvat balalaikat ja Liljan kukka. Ja kyllä ne kaikki mielessä ja muistissa. Ja mutta semmoisia lauluja, jotka soivat jatkuvasti tässä. Kyllä. Ja toivoo vielä niitä. Ja se oli Chiriviri Bin, oli yksi kappale. Se on aina eri paikkakunnilla, joku aina muistelee tietysti. Ja yleisö myös toivoo näitä kappaleita ilmeisesti keikoilla. Toivoo ne vielä. Köyhää laulajaa. Niin tosiaan, sehän oli myös yksi semmoinen bravurinumero. Joo, se tuli myös. Ja muistaakseni esinyt myös elokuvassa, jonka nimi oli Köyhää laulajaa. Kyllä. Mites monta elokuvaosaa sinulla muuten on takana? 4. Sinusta ei tullut uutta Tauno Paloa kuitenkaan. Ei. Vaikka Taunokin oli niitä kulman kundeja. Se budjas yli, siihen ihan vastapäätä. Se asui siinä Porvoon kadulla, kun mä asuin Viipurin kadulla. Että se asui Porvoon katu 15. Ja mä olin Viipurin katu 1. Nyt se oli nyt toisella puolella. Niin. Katuu vaan oikeastaan noin toinen. Se oli iso talo, missä hän asui. Se meni Porvoon katu ja sitten vielä kaartoi sitten sinne Viipurin katu puolelle. Heidän talo. Vieläkö muuten tapaat näitä vanhoja kulman kundia? No kyllä niitä, no harvoin niitä enää nyt, ei niitä ole täältä, niin monta vuotta mennyt jo. Mutta aina ne kyllä ne tulee, kun mä esinyn kulttuuritalolla tuoli aina, siellä tulee vanhoja tuttuja kyllä. Lyömän olkapäällä. Niin, joka tässä on nurkalla kanssa, siinä justiin, Sturen kadulla. Mikä muuten on ollut kaikkein mieluisinta aikaa sinun urasi varrella? No se tietysti oli silloin, kun mä aloin tuon Toivo Kärjen kanssa sitten, kun sehän meni jo monta vuotta sitten ja siitä tuli laulettu kaikki nämä oikeastaan parhaat iskeämät, niin kuin sanotaan, tai tunnetuimmat. Ja Köyhä laulaja, hän sävelsi sen ja että siinä oli Liljan kukka ja sitten justi Hiljaisuvat balalaikat on. Ja ne on venäläisaiheisia lauluja, mä lauloin kanssa. Ja ne ajat on niin kuin säilynyt kaikkein mukavimpina. On. Ympäri Suomea ihan. Niin. Ja se oli aika paljon primitiivisempää silloin tietysti kiertäminenkin. Silloin mentiin junilla ja busseilla. Meillä oli oma auto. Ja silloin jotta noin oli siinä, että oli kyllä kiva mennä paikasta toiseen sitten, että mentiin koko Suomi päästä päähän. Tiet olivat vähän toisenlaisia kuin tänään. Niin oli. Ja sittenhän oli se korttiaika tuli vielä. Silloin mitä aina joulus mentiin ylös pohjoiseen, että sä pääsi Haparandaa ostaa vähän kamaa sieltä. Siinähän alkujaan tietääkseni tähtäisit oopperauraan tai kyllä se klassisen musiikin pariin. Ja sinulla sanottiinkin Suomen Tino Rossiksi, oli tällainen. Mistä johtuu, että sinusta ei koskaan tullut oopperalauloja? Vähän laulan kaikki näitä iskelmiä. Ja niitä tuli niin paljon sitten, että mähän lauloin melkein yksin sitten nämä iskelmät 10 vuotta. Kun olin Fatserin palveluksessa. Ja silloin tuli just Tino Rossin aika tuli kanssa, että mähän olen laulanut kaikki suomennettuna hänen kappaleet. Mutta sitten et kuitenkaan koskaan tullut siitä punnistaneeksi eteenpäin, että olisit no ei opiskelemaan oikein. Tässä oli ihan tarpeeksi hommaa.
sinun kunnianhimosi ei sitten tuonne Boulevardille päin ollenkaan? No ei sen sitten kummempaa. Siellähän oli kaikki niin tuttavia kyllä, kun oli aloittanut iskemälaulajana, mutta sitten siirtynyt sinne. Mutta ei niitä kukaan oikein tullut suurempaa tähteä. Nimiä mainitsematta. Oletko muuten koskaan sitä manaillut hiljaa itseksesi, että olet sattunut syntymään tänne pieneen Suomeen, eikä sunkaan mikään Amerikkaan tai tuollaisen muuhun suurempaan maahan, missä olisi ihan erilaiset mahdollisuudet? No en mä ole samasta ehtinyt kyllä oikein funtsiakkaa tietystikään, mutta olisi se voinut olla paremmin. Mitäs mieltä sä oot? Niin, ehkä. Henri Tiila, mikä on ollut mielestäsi suurin menestyksesi tähän asti urallasi? Suurin? No, se messuhallissa, kun sai laulaa sodan aikanakin tänoin. Se oli hieno juttu. Oli paljon kuulijoita? Oli. Minkälaista ohjelmistoa silloin laulut? Se oli toivekappaleita silloin. Ja se oli tänoin hyvä, että kun mä joudun laulamaan sen siinä. Tämä minä laulan sinun iltasi tähtiin. Ja siinä tuli semmoinen pieni fibauskin vielä sitten. Se oli vähän melkein naurataan kesken laulua. Kato, kun siinä on missä jalkasi pieni astuu. No minä kun laulan jalka, niin pieni astuu. Kato, siinä on 43 stiflat. Mutta tässä okei, mä usko, että kansa niin kauheasti, jos ei nyt laulunut mukaan joku. Niin. Et kuulet, että jos oli laula, että se oli jalkasi. Sait sen tämän kunnialla loppuun henkin? Meni hienosti kyllä, ei se mitään. Onko sinun omasta mielestäsi arvostettu kylliksi laulajana? Kyllä, mä tykkään ainakin, että on aika hyvin on joka paikassa. Kyllä tänään, että ei sukaan näin kauan olisi muuten laulettukaan. Kyllä, ne vielä tulee paljon. Mä laulan nyt varttuneemmalla väelle, niin kuin sanotaan. Nämä nuoremmat saa hoitaa toi. Nämä nykyään iskelmät sitten, mutta kai tulehan nekin vanhaksi joskus. Toisaalta ilmeisesti et ole koskaan päässyt sellaisiin tuloihin kuin ehkä nämä jotkut nuoremmat kollegasi. Siihen aikaan, kun sinä olit varsinaisesti oikein huipulla, niin silloin ne esityspalkkiot eivät olleet sitä luokkaa. Kun ei ne niin suuret ollut, kyllä niin, kyllä, mutta minulla oli taas aika paljon, minulla oli paljon enemmän hommia kyllä kuin muilla. Niin. Tätä ilmeisesti ei ole mitään hirveitä omaisuuksia sanot itsellesi, kuitenkaan käymättiin. No ei. Kyllä tässä köyhä laulaja vaan on vielä. Mikä on muuten omasta mielestäsi ollut suurin virheesi tai erheesi, jos semmoisia on ollut urasi varrella? No kyllä kai se olisi pitänyt oikeastaan kouluttaa ääntä vielä enemmän. Mites muuten tästä äänen kouluttamista tuli mieleen, että sinulla aikanaan sitä legenda kertoi, kun olit tässä Iloisessa teatterissa ja matkit silloin sitä Pikkupirkkoa vai mikä se olikaan. Joo. Ja silloin meni ääni siinä. Aika pahasti. Niin, se juu, kun siinä oli kaksi näytöstä illassa sentään ja se ei oikein hyvä kai ollut. Mutta noin, ei muuten ääni mennyt. Se on vaan kirjoitettu väärin tuonne lehdissä. Mutta mä huomasin vaan itse, että joutui hengittää vähän väärissä paikoissa. Ja sitten mä menin, kuka se professori oli, niin semmoinen ääni, kurkkuprofessori täällä. Ja menin sinne ja hän sanoi, että siellä on semmoinen pieni kasvain, että se pitäisi leikkaa pois. Että koska se tehdään, niin mä sanon heti vaan. No, ei nyt heti, mutta huomenna kello 11. Selvä. Ja se leikattiin ja sitten hän kertoi, että nyt ei saa puhua lainkaan. Sanotaan toisten puhua, tai pari viikkoa. Ja että mä kirjoitin tai tekstasin semmoisen lappu sitten ja näytin, että kurkku on leikattu, puhu sinä, minä kuuntelen. Ja pari viikkoa mä olin niin, että eukko oli kai iloinen, kun mä paljon olin hiljainen.
ei tullut rupatettu liikaa. Mutta ei, se olisi 2 viikkoa, kun mä menin näyttäytymään, niin se sanoi, että se on niin hieno juttu, että kukaan ei voi sanoa mitään siitä, mutta kun hän kun leikkasi sen, niin tanoin. Ja nyt voi alkaa juttelemaan taas. Et ei se kummempi ollut. Mutta sitä aina vähän on lioteltu. Mites muuten, oletko koskaan saanut mitään virallisempaa tunnustusta työllesi valtion tai minkään yhteisön taholta? No, saadaan nyt ainakin taiteilijan eläkkeen. Se on hieno asia. Joo, ettäkään sen. Mä lopetin sen lastentunnin kyllä sen touhun sitten. Niin, en mä sitä enää sitä tehnyt, mutta sitä tuli niin paljon kanssa. Oli 2 näytöstä illassa ja sitten ympäri Suomea tehtiin. Se oli hyvä numero muuten. Tai semmoinen yleisönumero. No oletko sen jälkeen muuten esiintynyt paljon puhenäyttämällä tai teatterissa? En mä teatterissa ole esiintynyt muuta kuin sitten vaan justiin sen Iloisen teatterin aikana. Etkä liian opereteissakaan kovin paljon? Ei. Oletko muuten saanut laulaa semmoista ohjelmistoa, mitä olet itse halunnut laulaa? No silloin 10 Granvetin Paven kanssa, kun ollaan oltu radiossa ja niin laulettu näitä justi minun ajan iskelmiä sitten. Ja. Mutta levylle et ole kovinkaan paljon voinut ilmeisesti laulaa näitä tämmöisiä vakavampia, jos nyt näin sanon, operettikappaleita tai tämmöisiä viisikappaleita. Ei, sehän on levyfirma, kun sen määräähtänyt. Ja sitten mä olin Fatsarin palveluksessa silloin, että sieltä ne määräsi kaikki kappaleet. Ja siinä tuli just silloin se Tino Rossin aika tuli ja sitten Toivo Kärjen kappaleet kaikki nämä pitää. Mä lauloin kyllä niin, mä lauloin kaikki Fatsarin. Silloin kaikki ulkolaiset kappaleet, kun tuli suomennettuna sitten. Ja. Mä yksin melkein lauloinkin. Sitä varten on kertynyt niin paljon noita. No sitten hieman myöhemmin tuli Olo Virta, joka teki ihan samaa, että lauloi kaikki kappaleet yksin tässä, se toisessa yhtiössä. Niin, Virta oli ennen. Niin, joo, totta, joo, niin olikin jo. Virta oli ennen, mä tulin sen jälkeen. No, noin. Tai osittain samoihin aikoihin, että olitte kanssa. Joo. No onko sinä koskaan harmittanut se, että maasta on jäänyt joku tämmöinen laulu laulamatta levylle, jonka olisit voinut laulaa esimerkiksi just näitä Tino Rossin? No en mä nyt tiedä. Kyllä mä kaikki ne lauloinkin silloin, mitä oli tänne Suomeen. Tuli tanoin. Ja tanoin sitten kaikki nämä, sehän on sitten Kärjen sävellyksiä suurin osa. Ja sitten kaikki ulkolaiset niin kuin tuli silloin. Mä kävin muuten, Virtakato on vanhempi mua tanoin, niin. Mä kävin kuuntelemassa, kun se lauloi tuolla Heimolassa. Ja tanoin, no sehän on suuri ero silloin, kun toinen on 20 vuotta ja toinen on 15. Siihen aikaan mennään. Kyllä katselin, kun se oli valkoinen takki päällä. Hienoin näköinen. Joskus itsekin saisi laulaa sillä. Kyllä mä saan, että mä hommaan tuommoista heti, kun mä aloitan. Ja sitten mä kävin Ruotsissa paljon esiintymässä. Niin, mä laulin siellä kansanpuistossa. No. Oli Westerisen Vilin kanssa ja Katavari Einon kanssa. Niin, täällä oli semmoinen kuningasilta silloin, mistä ne valitsivat aina. Ja Westerisen Vili jo pääsi hanureista ja sitten Katavari Eino tuli sitten noin. Oli yksi ja sitten minä olin laulajista. Mennään kansanpuistossa, Folketsparker siellä. No. Koko Ruotsin kanssa lävitte. Missä vaiheessa tämä oli? Se oli juuri silloin, kun korttiaikakin oli Suomessa. Ja mutta siellä oli myös tämä korttiaika, mutta niillä oli paljon suuremmat. Ne annokset, että siellä pärjäsi aika kivasti. Että se oli huono aika Suomessa silloin oikeastaan. Ei sen annokset niin suuri ollut täällä silloin. No se oli, menoiko sitä juhlaa sitten? No oli se. Soittella ja laulaa. Sehän oli kiva, joo, kansanpuistoissa. Ja päästä päähästä Ruotsi kanssa. Ja se Konderika tuossa sanoi, että noin. Ja se on,
Niin olen kuullut, että teillähän tapahtui pieniä kommelluksiakin tällä Ruotsin matkalla. Joo, me oltiin esiintymässä. Se oli Storvik. Ja seuraava paikka oli Boden. Ja mulla oli kaikki... Mä olin aina, kun puhuin ruotsia. Taka hyvin. Ja mulla oli kaikki junan liput. Ja... Sitten me tultiin asemalle ja Eikka sanoi, että hän menee tupakalle. Mä näytän, mene vaan. Tämä Westerisen Vilja, sitä täytyy aina hoivaa. Se aina mennä jäädä. Mä olin Viljin kanssa siinä ja sitten juna tuli ja me edittiin junaa ja Teikka jäi. Ja me tultiin Budeniin ja sitten mä otin selvää, koska esiintymiset on ja koska seuraava juna nyt tulee Budeniin ja se tulee puoli tuntia ennen justiin. Mä rakensin Eikan peli pystyy sinne ja sitten menin asemalle varmuuden vuoksi sitten just ja sieltä Eikka tuli niin kuin olisi mitään tapahtunut. Ja mä kysyin siitä, että kuinka sä pääsit tulemaan sieltä noin hienosti. No joo, mä selostin se Kondarille. Mä sanoin, mitä sä selostit? Sitten kun sä kertoo kuule sen, niin voi hyvä Hugo. Se aloitti, että herr konduktör, nyt herr var mycket dålig sak. Vi var tre finska killar, vi uppträdde parken Storvik. Mina kamrater hinna till tåget, jag bara stå och titta. Ja, det är mycket dålig sak, oli kondari sanonut. Min kamrat var kassör, führer. Han alla vänga och biljetter här. Jag måste vara Boden. Ja, Veikka pääsi Boden niin sitten vaan, mutta joutui selostamaan 5 kertaa sen. Kyllä Kondar oli kertonut muille, että menkää kuuntelemaan, että siellä on suomalainen Jannu, kun selostaa, että siellä ei ole lippuja. Ja sitten se Kondari tuli vielä kerran ennen kuin tultiin Bodeniin, niin se oli kuulemma tullut ja taas kysynyt, että biljettana vaan good ja Eikkahan osasi hyvin jo selostaa sitten, se alkoi selostaa sitten. Ei se päässyt kuin puoleen väliin, kun se Kondari sitten oli taputtanut olkapäälle ja sanoi, että joo, det här var mycket dålig sak. Hän halusi kuulla sen kerran vielä ennen kuin se selosti niin hienosti ja kyllä se selostikin. Sinusta pitää, en osaa niin hyvin kertoa sitä. Niin. Kun Eikka kertoi sen, niin se oli kyllä hyvä. Eikka Katajavuori sitten pääsi xylofonin ääriä sen puoleen. Se tuli ja kaikki meni niin kuin... Ja Ruotsissa on vaikeaa päästä. Se on semmoinen krongelsväri ja kyllä ettei siellä mitään ilman lippuja matkusteta. Niin se vaan tuli. Onko sinulle muuten jäänyt mieleen mitään muuta tuosta vastaavaa hauskaa tapahtumaa uran varrella? No ei, nyt sen, nämä kaikki, ei ne suurempi kommelluksia ole, aina jotain tapahtuu tietysti. Miesten, tai niitä ei kehtää kertoa sitä. Niin. Näin, se tietysti on. Ei. Tässä nyt mä olin... Sä kysyt, mä olen suosiokatas, niin mä olen tummat tykkää minusta. Ja mä olen ollut heidän suuremmissa juhlissa esiintymässä. Ainoa valkoihonen. Mä olin siellä kuningattaren juhlissa ja nyt just oli 50-vuotisjuhlat oli tämä Freeman, semmoinen rouva, joka piti. Se oli täällä San Kulla, hiekkahari. Joo, se oli koko talo varattu sieltä, siellä oli. Oli komeat juhlat. Pitää sinua niin kuin hengen heimolaisena, että jos se nyt suorastaan heimolaisena, niin... Niin, kyllä. Mistä luulet, että se johtuu? No ne tykkää... Tuli siitä, en mä tiedä, tykkää niin lauluäänestä. Ja... Sehän on oikein hyvä. Ne tervehtii melkein kaikki mua tuolla... kadulla, kun tullaan vastaan. Miten muuten sinun yleisösi nykyisin, siinä on ilmeisesti aika monta ikäpolvia jo. Siellä on isoäitejä ja äitejä ja tyttäriä, jotka sinua kuuntelevat. Joo, ja ne on kertonut tietysti nuoremmalle väelle kanssa. Ja kyllä ne vartturimmat tulivat kuuntelemaan minua sitten. Ja ne oli hyvät laulut silloin, kun lauloinkin.
No, näitä Liljan kukka vieläkin muodissa ja... On, on. Se on oikein kansanlaulu. Niin. Sitten tulivat mieleen nämä Helsinki-aiheiset laulut, joilla tuossa alussa tämän ohjelman aloitin. Onko niillä sinulle jotain erityistä merkitystä yleensä, kun laulat Helsingistä? Niin... Joo, mä melkein lopetan aina nykyään tuolla tanssipaikoillakin Helsinki. Hmm. Että oma laulu. Että mullahan on kaksi niitä. Toinen on se, vaikka minä kiertelisin kaikki ulkomaan, no. Tänne mä taas saapuisin. No. Ja se toinen on justiin tämä, millä sä aloitit. Hmm. Sen tunnen, kun astelen aamuisin. Mm. Ilmeisesti on näin, että vaikka kuinka kiettelisit, niin Helsinki ilmeisesti aina tekee mieli takaisin. Kyllä tämä on. Mä stadi tulee. Mä oon asunutkin tässä stadissa joka nurkalla melkein. Mm. Kalliossa ja Töölössä ja... Mikä se oli toi? Munkkiniemessä. Ja nyt täällä Kruunuhaassa. Entäs nämä liitosalueet, tunnetko näitä omaksesi, näitä kaiken maailman jakomäkiä sun muita? No en mä nyt, mä en oikein tunne niitä paljon niitä. Kesämökki mulla oli tällainen, missä nämä Lippajärvet ja Pitkäjärvi on. Mm. Espoossa. Niin, Espoossa, että onhan se tässä. Mutta me sitten muualle kyllä tänään. Mun paljon tuttavia on kyllä, kun asuu liitosalueella. Voisitko itse asua siellä? Miksei sitä vois. Mutta noin, kun nyt tänne on hommattu asunnot täällä, niin... Mitä muuten teet näin? Ilmeisesti työtahtisi on hieman hiljentynyt ja olethan tosiaan taiteilija ja eläkkeelläkin osittain. Niin mitä muuten harrastat keikkailun laulamisen ohella nykyisin? Mä olen kaikki nämä viikonloput. Mm. Olen jatkuvalla syötöllä täällä Auravihteen palveluksessa. Mm. Entäpä mitä teet arkisin? No arkisin, ei mä siinä niin paljon jäkkää. Siinä oli arkisinkin hommia kyllä, mutta että nämä nyt on viikonloput eniten. Harrastatko mitään erityisesti tässä laulamisen ohessa? No en mä se kummempaa. Nyt että no harrasta sen. Mitä tää nyt tekisi näistä? Niin. Paitsi kävelee kaupungilla ja katselee Helsingin niin. Rantoja. Siellähän on. No sitä voi mennä torille katsoa, siellä on aina tuttavia. Mm. Siellä on Emelit ja siellä on Malmsteinin Eysenit ja siellä on siellä kaikki näin, jos vaan menee katsomaan sinne. Siellä on siellä kahvilassa siellä. Mm. Vaikka me siellä nyt on käynyt, mutta sanoin, että siellä aina kun tapaa niitä näissä kun keikkoilla jossain on, niin mä en ole sanonut, että tuu käymään. Miten kauan vielä ajattelet keikkalle tästä eteenpäin? No kyllä, niin kauan kuin tässä nyt vielä noita Auraviitilla hommia ja kyllä nämä, nythän alkaa kesäaika taas ja silloin lavatouhut alkaa sitten niitä noin. Kyllä, täytyy jotain tehdä aina välillä. Niin, et kokonaan ole ajatellut keikkaa? Ei, mä kokonaan mennä lopettaa.